Tuossa tämän session avaaja totesi, että nyt siirryttiin vähän tämmöiseen enemmän yhteiskunnalliseen aihealueeseen. Nyt mennään sitten ihan byrokratiaan, kun puhutaan lainsäädännöstä. Mä oon koonnut tähän muutamia esimerkkejä siitä, mitä kuluttajalle on pakko ilmoittaa rasvoista pakkausmerkinnöissä. Ja sitten myös muutaman esimerkin siitä, että mitä siellä vapaaehtoisesti voidaan kertoa ja mitä sääntöjä sitten siinä tapauksessa sovelletaan. Pakolliset tiedot ensin, niin EU:n elintarviketietoja koskeva lainsäädäntö uudistettiin vuonna 2011. Eli se on kohtuullisen uutta. Sitä alettiin soveltaa vasta viime vuoden joulukuussa. Ja pakollisen ravintoarvomerkinnän osalta siirtymäaika on vielä menossa. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että nyt olisi ihan kertakaikkiaan kaikki uudistunut. Onhan meillä ollut pakkausmerkintöä koskevaa lainsäädäntöä aikaisemminkin. Pakottavaa lainsäädäntöä nimenomaan, koska on katsottu, että kuluttajan tiedonsaannin varmistaminen on tärkeä asia. Sillä toisaalta varmistetaan turvallisuutta, mutta myös sitten kuluttajan omia valintoja. Tuossa oli Pia Jallinojan puheenvuorossa minusta kiinnostava se alkuasetelma, että uskotaan siihen, että kun kerrotaan vain sinnikkäästi kuluttajille, niin kyllä se tilanne siitä sitten paranee. Se ajatushan on myös täällä lainsäädännössä niin kuin pohjalla. No jos ajatellaan, että mitä tietoja rasvoista pitää kuluttajalle lainsäädännön mukaan antaa, niin ainesosaluettelo on se, mitä pitää tietysti kaikkien aina huolellisesti tutkia. Siellä ilmoitetaan kaikki elintarvikkeen valmistuksessa käytetyt raaka-aineet. Lähtökohtaisesti omalla nimellä, mutta siellä on tietyt ryhmänimet myös sallittuja ja siinä kohdassa rasvojen osalta siellä on ryhmänimet öljy ja rasva, jota voidaan käyttää. Jos se on eläinperäinen eläimestä saatava öljy tai rasva, niin se pitää ilmoittaa, että se on eläimestä. Mä koitin miettiä, että onko mä koskaan nähnyt sellaista, että on eläinöljy tai eläinrasva, mutta en muista, että se varmaan silloin aina ilmoitetaan kyllä esimerkiksi sillä eläinlajin nimellä kalaöljy vaikkapa. Kasvialkuperää koskevien öljyjen osalta ja rasvojen osalta tässä tämän elintarviketietoasetuksen myötä tuli sellainen muutos, että aikaisemmin riitti pelkkä kasviöljy esimerkiksi tai kasvirasva, mutta nyt siellä on ilmoitettava ne kasvialkuperät, eli voi sanoa ihan, että oliiviöljy tai auringonkukkaöljy, mutta voi käyttää myös tätä kasviöljy-nimitystä ja sitten sen perässä luetella vaikkapa ne eri kasvialkuperää olevat öljyt. Kun tätä keskustelua käytiin silloin, kun tuota asetusta valmisteltiin, niin siellä oli palmuöljy oli tavallaan niin kuin keskiössä siinä keskustelussa, että katsottiin, että ei haluta antaa sitä mahdollisuutta, että se voidaan kätkeä sinne kasviöljy-ryhmänimen alle. Ja jos nämä öljyt tai rasvat on osittain tai kokonaan kovetettuja, niin se pitää ilmoittaa merkinnöissä. Tämähän on vanha sääntö, ei ole nyt tämän myötä muutosta tullut siihen. Sitten tuossa viitattiin edellisessä esityksessä muun muassa tähän vaihtoesteröintiin ja sen hyviin tai huonoihin vaikutuksiin. Ja jonkun verran on myös meihin päin tullut sellaista palautetta, että jos kasviöljy on vaihtoesteröinnillä käsitelty, niin se pitäisi ilmoittaa siinä ainesosaluettelossa nimellä vaihtoesteröity kasviöljy, mutta tämä lainsäädäntö ei tällä hetkellä edellytä sitä, että se tapa, jolla se öljy on käsitelty, pitäisi ilmoittaa siellä
Jos tämmöinen katsotaan jossain vaiheessa tarpeelliseksi, että tieteellinen näyttö sen puolesta puhuu, niin sitten se edellyttää, että EU-lainsäädäntöä muutetaan. Mutta että tällä hetkellä ei tarvitse vaihtoehtoisesteröintiä eikä mitään muitakaan käsittelytapoja ilmoittaa siellä ainesluettelossa. No, ravintoarvomerkintähän on nimenomaan, kun ajatellaan sitä, että kuluttaja pystyisi tekemään oman terveytensä kannalta hyviä valintoja, niin se on tärkeä asia. Siinä annetaan nimenomaan ravintoainetasolla tietoa. Ja tämän elintarviketietoasetuksen myötä ravintoarvomerkinnästä tulee pakollinen. Se on lähtökohtaisesti pakollinen kaikissa, ihan tiettyjä vähäisiä poikkeuksia lukuun ottamatta. Tässä on siirtymäaikaa sinne 2016 joulukuuhun, mutta nyt jo, jos ravintoarvomerkintä tehdään vapaaehtoisesti, pitää toimia tämän elintarviketietoasetuksen edellyttämällä tavalla. Nämä säännöt edellyttävät, että se pakollinen ravintoarvomerkintä antaa tiedot energiasta, rasvasta, tyydyttyneistä rasvasta, hiilihydraateista, sokerista, proteiinista ja suolasta, nimenomaan nyt sitten suolana. Sen lisäksi voidaan vapaaehtoisesti ilmoittaa yksi tai useampi noista tuossa mainituista aineista. Tämä on säädetty nyt sillä tavalla niin kuin suljetuksi kokonaisuudeksi tämä ravintoarvomerkintä, että näiden tässä mainittujen aineiden lisäksi, eli ei voi vapaaehtoisesti ravintoarvomerkinnässä ilmoittaa mitään muuta. Ja ei voi esimerkiksi sinne ravintoarvomerkintään laittaa tietoa, että paljonko on omega-3 rasvahappoja, vaan siinä pitää käyttää näitä ilmaisuja, mitä tuossa lainsäädännössä on käytetty. Sitten meille on tullut kysymyksiä muun muassa siitä, että vaikkapa tyydyttyneen rasvan määrä hyvin samankaltaisissa tuotteissa, kun katsoo niiden ravintoarvomerkintöjä, niin se voi olla erilainen. Mutta se johtuu vain siitä, että siihen ei ole mitään harmonisoituja sääntöjä, ei EU-tasolla eikä meillä. Eli vähän riippuen siitä, että miten se analysoidaan tai minkälaisia vakioituja kertoimia käytetään, niin se lopputulos voi olla hiukan erilainen, mikä sinne ravintoarvomerkintään sitten laitetaan. Mä otin tähän nyt vaan kuriositeetin vuoksi nämä lainsäädännössä olevat määritelmät, jotka on nimenomaan ravintoarvomerkintää varten. Nämä on itse asiassa samanlaiset määritelmät, jotka oli jo aikaisemmassa lainsäädännössä, että niiden sisältöä ei tässä vaiheessa muutettu. Siellä on myös tuo transrasvojen määritelmä, ja siitä keskusteltiin paljon silloin, kun tätä lainsäädäntöä tehtiin, muun muassa siitä, että pitäisikö se sisällyttää pakolliseen ravintoarvomerkintään. Silloin päädyttiin kuitenkin siihen, että se ei ole siellä ja sitä ei näin ollen nyt tällä hetkellä voi esimerkiksi vapaaehtoisesti sinne lisätä. Komissiolle asetettiin velvoite antaa joulukuuhun 2014 mennessä kertomus siitä, että miten transrasvojen osalta tulisi lainsäädäntöä kehittää. Toisaalta kuluttajan tiedonsaantia niistä ja toisaalta sitten myös niin kuin mahdollisesti niiden määrän vähentämistä elintarvikkeissa. Kertomus ei ole vielä valmis. Siihen liittyen tämä komission JRC-tutkimuslaitos on tehnyt semmoisen taustaselvityksen ja jäsenvaltioille on lähetetty kysely, jossa kysyttiin näkemyksiä muun muassa ensinnäkin jäsenvaltioiden tilanteesta, mutta myös siitä, että mikä olisi paras ratkaisu, pakollinen merkintä transrasvoille, enimmäismäärän asettaminen vai tavallaan nykytilan säilyttäminen, että annetaan vapaaehtoisen toiminteollisuuden kehittää tuotteitaan parempaan suuntaan.
jäsenvaltioiden enemmistö tuntuu olevan sillä kannalla, että jos EU-tasolla jotain päätöksiä, harmonisoituja päätöksiä tehdään, niin se olisi enimmäismäärän asettaminen. Katsotaan nyt, kunhan se kertomus saadaan. Sitä ei ole siis vielä julkaistu, että tämä on tyypillistä näille EU-tason kertomuksille, että niissä tahtoo ne aikataulut venyä. Komissio on kyllä nyt sanonut, että se alkaa olla aika valmis, ja komissaari Andriukaitis on eri yhteyksissä todennut, että hän kannattaa, että transrasvoille asetettaisiin enimmäismäärä. Mutta mielenkiinnolla odotamme sitä kertomusta. Sitten vielä muutama esimerkki vapaaehtoisista merkinnöistä rasvojen suhteen, nimenomaan tuon ravitsemus- ja terveysväitteitä koskevan asetuksen näkökulmasta. Siis nämä väitteethän on aina vapaaehtoisia, mutta niille on asetettu EU-tason säännöt sen takia, että kuluttajaa ei sitten johdettaisi harhaan niillä väitteillä. Ja ainoastaan tämän asetuksen mukaisesti hyväksyttyjä väitteitä voi esittää. Sallitut ravitsemusväitteet on lueteltu siellä asetuksen liitteessä. Mä en nyt lähde niitä tässä käymään sen kummemmin läpi. Niiden kriteerit löytyy sieltä väiteasetuksen liitteestä. Mä tuohon halusin ottaa esille noin tyydyttyneitä rasvoja koskevat väitteet, joihin jo niiden kriteereihin on sisällytetty tämä tämmöinen, mikä meillä on ollut aika pitkään, tämä tämmöinen kovan rasvan käsite, että kriteereihin lasketaan tyydyttyneet rasvat ja transrasvat, eli niiden yhteismääriä koskee noin kriteerit. Ja sitten jos esitetään semmoinen väite, että tyydyttynyttä rasvaa vähennetty, niin on vielä erikseen asetettu kriteeri sitten transrasvalle, koska se ajatus oli tässä taustalla se, ettei sitten yhtä vähän haasteellista rasvaa korvata toisella haasteellisella rasvalla. Näitä on koko joukko näitä sallittuja ravitsemusväitteitä, joita voi käyttää, jos tuote sitten koostumukseltaan täyttää ne kriteerit. Terveysväitteisiin mä otin tuossa muutaman esimerkin tämmöisistä vertailevista väitteistä, jotka on tähän mennessä hyväksytty. Ne liittyy kaikki lähinnä siihen, että tyydyttyneitä rasvoja korvataan tyydyttymättömillä. Ja mitä siitä sitten voi sanoa. Niiden kriteerit on pääsääntöisesti sidottu noihin ravitsemusväitteiden kriteereihin. Siellä on hyväksytty myös joitain EPA- ja DHA-väitteitä. Näitä, jos haluaa tarkemmin tutkia, niin komission sivuilta löytyy hyvää aineistoa. Tässä oli se, mitä mä lyhykäisyydessään halusin sanoa rasvoista pakkausmerkinnöissä. Kiitos.